Sitä isomman mitä tuolla tossa. Mulla jäi pikkeli itse. Nyt tää on nyt tänne tää on valmis. Se on siellä. No ei oo näitä. Se ottaa kaikki muut vittu, paitsi konenäkkäyksen sinne. Ei. Oliko tässä joku, että se on 20? Oliko tässä joku, että tää menee liian syvälle? Joku. Mä en muista kumpaan suuntaan se kuulla pääsee iltaan. Siinä oli se, että jompaan kumpaan se kuulla voi päästä iltaan. Niin kumpaan sun. Vedä kiinni. 20. Maksuu vaan. Kaksuu vaan. Mä laitan nyt 27 auki. Se on varmaan ihan hyvä. Siis ollaan säädetty paljon alusta. Tää on nyt 6 kimpuoli. Joo. 7 on. Mä mietin, että kumpaa suuntaan se nyt toimii. Onko toi niinku sen takia, että kuski on vähän lihava? Niin se on niin vitun kiinni auki tuo toimi. Tai siis kiinnittää. Ensi kesänä on kaikki toimi. Nyt on alle 100-kiloinen kuljettaja tulee. Mä oon siellä, että kyllä mä en oo kaljaa enkä mitään enää. Oikein. Tää on hyvä. Laittilonko. Ei oo laittilonko. Oikein. Taalkon lonkero. Cool.